Se menee vain vähän ohi Virtasen maalin. Martin Ekström, pääseekö toimittamaan? Kyllä pääsee Virtasella. Länkit loistavasti kiinni ja sitten iskee Niklas Westerlund kiekon tyhjään rysään. Täällä hallista katto räjähtää. Ihmiset nousevat seisomaan. Tuto on edelleen kiekossa. Viereltä löytyy Famulaare. Famulaaren levitys Pasi Hirvoselle. Päästäänkö ampumaan? Hirvonen hyvin kiekossa. Hirvonen on peli päällä. Vainiala! Kiekko ylänapaltiin! Mestiksen Gino Malkin on se mies, joka sen sinne laittaa! Uudelleen Aaltonen hakee Keinästä. Kakkosylivoima jälleen askissa. Keinänen pelaa kiekon Tuukka Pulliaiselle. Kärmeniemi maalin takana. Pulliaiselta hyvä idea. Toteutus vähän heikommanlainen. Siellä ei omia ollut. Nyt pomppii kiekko Tuukalle! Tuukka! Samu Pitkänen lyö kiekon maalin edestä rusinaan ja tämä peli on 2-1. Fiksusti pelaa Tuto 3-1 toiseen suuntaan. Keinänen tunkaa Pulliainen ja kiekko vinttiin! Näin 1-3! Aki Keinänen ottaa tästä syöttöpisteen ja olipa kauden! Vainiola pelaa Virrulle kiekon. Antti Virtanen rauhoittaa. Vainiola. Vainiola heittää maalille ja nyt Rasmus Rinne ei saa sitten enää yhtään mitään kiinni. 4-1 taululla, kaikki pienoa pienemmät menee tällä hetkellä, on se sitten mustaa tai valkoinen. Nyt saa Tuukka Pulliainen kiekko, Juha Virtanen olisi jälleen menossa, hänelle kiekko pelataan, joko nyt pikkari? Kyllä! Juha Virtanen, kiekko tyhjään mansikkaan, Tuukka Pulliaiselle syöttöpiste ja kättelyt. Kättelyt ovat ne, jotka ovat tässä seuraavana edessä. Homma on selvä. 1-5 taululla Heinolan